Lauma killipoikia tuli vastaan. Saamariako tää notkuvat menisivät oikeisiin töihin. Samassa kiljuva tupakan himo muistutti olemassa olostaan. Onko Klopeella myydä yhtään tupakkaa? Martti kaivoi setelitukun taskustaan ja huomasi, ettei siinä ollut 20 pienempää. No väliäkö tuolla? Rahaa piisas. Olikos Klopilla oikein sätkä tupakkia ja vielä käsin käärittyä? Sätkät sopivat hyvin työmiehille. Halpoja ja töitä tehdessä ei savu mennyt helposti silmiin, vaikka sätkä olisikin suussa. Ei tainnut nämä poikaset olla ihan täysiä turhan toimittajia. Martin sytkäri välähti ja hän jatkoi matkaansa. Sätkät oli kyllä halpoja, mutta kossua ottaessa niitä oli viisaampi kääriä varastoon. Toisaalta niitä oli baarissa mukava kääriä olutta juodessa ja paskaa jauhaessa. Semmosta mukavaa pientä puuhastelua. Silloin vanhaan hyvään aikaan KUN baareissa sai vielä polttaa. Maistuipa sätkä paskalle. Maku oli pahempi kuin Ruotsin laivalta ostetussa halvassa piipputupakassa. Ennen vanhaan sai polttaa melkein joka paikassa. Baaritkin mennyt nykyään ihan pilalle tuon tupakkakiellon takia. Pysyköön kotona ne, jotka ei polta, perkelettäkö sitä baariin änkeävät. Suurin osahan poltti baareissa, taas jonkin vähemmistön takia enemmistö joutui kärsimään. Kansan syviä rivejä ei koskaan kuunneltu. Martti katsoi jalkojaan, ne tuntuivat kummalta. Aivan kuin hän ei olisi kävellyt kunnolla. Kyllä jalat kävelivät, miksi ne tuntuivat niin puutuneelta, aivan kuin jalkapohja ei olisi koskenut kengänpohjalliseen. Mikä perkeles näihin kenkiin oli tullut? Olihan ne ennen suomalaista tekoa, eikä mitään vinku-intiainen vääntämiä kapealestisia paskoja. Jotkut vinosilmä kiinalaisten jalkoihin riisikipon mukaan sovitetut. Semmosilla ei suomalainen työmies tekisi yhtään mitään. Mitä kellokin oli, koska se oli kun lähdin puistosta? Oliko siitä kulunut aikaa? Mihin olin menossa? Ei kun kossua olin menossa baariin ottaan. Lämmin olo valtasi Martin, sellainen rauhallinen lämpö. Mitä vittua tämä oli? Olenko saanut jonkin homoviruksen? Mihin päin? Mikä? Ajatuksia tulvii. Kyllä, sehän olisi ratkaisu kaikkeen. Niin hienoa ainetta. Se olisi kaasua. Se olisi paljon ilmaa kevyempää, sillä ratkaistaisiin energian tarve, kuljetusongelmat. Ajatelkaas nyt lentokoneita, joidenka runkoon pumpattaisiin tuota ainetta. Moottoreita ei tarvitsisi paljon käyttää, sen verran vain, että kone lentäisi oikeaan suuntaan. Sama pätsisi henkilöautoihinkin, kevyeksi muuttuisivat, kuin liitäisivät tien päällä. Ja millä sitä sitten lentokentille saataisiin? Rekoilla tietenkin, joiden säiliöt olisivat täynnä tuota kaasua. Ahnaasti yrittäisivät kuljettaa, onnettomuuksiakin sattuisi, vaikka lisäpainoja olisikin kiinni rekoissa. Ojaan leijoisivat ylikormassa, tuskin sattuisi kun olisivat niin kevyitä. Niin kevyttä. Seuraavana aamuna kello 9 Alkon jonossa. Pullo kossua mukaan kassan kautta povariin. Tähän olisi parasta ottaa kunnon huikka heti nurkalla, niin ihmeellinen olo oli tullut eilen. Salkusta erottamaan tavaran hän enää meisi, enempää ei paranisi sekaantua noihin nykyajan muoti-oikkuihin. Perkelees jännitti niin, että oli kaikki mennyt eilen sekavaksi. Korkki narahti ihanasti, voimaa antava neste valui kurkkuun. Ihme homma, eilen baarissa käyntikin oli jäänyt väliin, vaikka rahaa olisi ollut juoda vaikka kuinka, no tänään se korjattaisiin. Pakkaslumi narskui kenkien alla, mikä näissä jalaksissakin oli eilen ollut vikana, tuntuneet varsin oudoilta. No nyt oli kengän nauha ainakin auki. Martti kumartui sitomaan kengän nauhaa, kun samassa hänen katseensa lukittui näyteikkunassa homoon, joka poseerasi pussilakanasetissä. Ei hän sitä nykyään edes uskaltanut kumartua sitomaan kengän nauhoja, ettei jokin homo olisi ollut hyppäämässä selkään. Lieneekö eilisen sätkän ansiota? Pakkohan se oli Martin myöntää, että homo oli sentään piirretty hienosti. Eikä niin kuin nykyään tämä nykytaide, värejä roiskittu sinne tänne. Sotkua. Mitä selvää saa, vaikka kuinka yrittäis katsoa. Semmosta mitä hintelät hintit kimittäen sotkivat paperille ja kutsuivat taiteeksi. Ennen sentään homotkin oli miehiä. Kunnon huikka kossua ja kiireesti liikkeelle. Nurkan takaa näkyy neekerilauma kävelevän vastaan.
Niin oli hienot vaatteet Sossu taas hommannut ja uusimmat älypuhelimet jokaisella ja järjetön melttoaminen päällä, kuin esi-isillään nähdessään ekaa kertaa viidakossa traktorin. Martti päätti vaihtaa nopeasti kadun toiselle puolelle. Astuminen auki olleen kengän nauhan päälle sai Martin pois tasapainosta, eikä yöllä satanut ensilumi auttanut asiaa. Maanvetovoima kutsui Marttia. Povarissa ollut kossupullo ei myöskään säästynyt maanvetovoimalta. Perkeleen perkeles. Eihän tää saa kävellääkään rauhas, ettei homot ja neekerit oo hyppimäs silmille. Martti kuuli jotain puhetta ja tunsi häntä autettavan pystyyn. Paskalakit, mistä nekin tänne nyt ilmesty. Kossupullo oli rikki. Toinen poliisi auttoi Marttia pystyyn. Naispoliisi seisoi vähän kauempana. Naispoliisi, niistä olisikin paljon apua, kun oikeat miehet alkaisivat tappelemaan. Koko maailma oli sen jälkeen mennyt pahempaan suuntaan, kun veriperseet oli päästetty päättään asioista. Maa oli täynnä mutiaisia ja lisää hyppi rajan yli. Jos olisit oikea poliisi, ampuisit nuo terroristin väriset. Mutta ei. Poliisidan oli alistettu vihervasemmiston alle. Yksi juutalaisten salajuoni. Feministien suunnittelema, kukkahattujen siunaama, jossa oli vain yksi päämäärä. Valkoisen heteromiehen orjuuttaminen. Käsiraudat napsahti kiinni. Vain toiseen ranteeseen poliisi ehti. Kun samassa Marttia pystyyn nostettaessa perseessä ollut köntsä hiertyi auki. Pulveri valui peräsuoleen. Martti pomppasi pystyyn tuskissaan, tuntien perseensä palavan. Ja tyrmäsi miespoliisin päällänsä vahingossa. Johan oli aikoihin eletty. Neikerit ja homot joukkoraiskaa ja poliisit kimpassa mukana. Martin täytti alkukantainen vaisto, taistele tai pakene. Perseneitsyys oli lähtemässä. Naispoliisi kaatui paniikissa rynnäköivän marraskuun miehen alle. Sivuun lensivät myös paikalle katselemaan jääneet mamut. Kujanjuoksu oli alkanut.